Tervetuloa Iltalehden tenttiin, Riikka Purra. Tuoreimmassa Yle Gallupissa olette lähes tasatilanteessa ykköspaikalla kokoomuksen kanssa, kun taas demarit on tippunut perussuomalaisten taakse. Mitä kokoomus on tehnyt väärin, kun puolueen huomattava Gallup-etumatka on sulanut? Kokoomuksen suuri Gallup-etumatka perustui paitsi voittoihin edellisissä vaaleissa, kuntavaaleissa ja aluevaalien hyvään tulokseen, niin erityisesti tuohon turvallisuuspoliittiseen tilanteeseen ja Naton kannattamiseen. Tilanne on sen jälkeen muuttunut niin, että Suomi on hakenut Naton jäsenyyttä ja toivottavasti sen aivan näillä hetkillä tämä eteneekin. Toisaalta kokoomus oli niin korkealla jossain vaiheessa, että ainakin oma mielipiteeni on se, että se alkoi varmistella ja tasapainoilla. Ja silloin kun puolue joutuu tasapainoilemaan, niin se ei oikeastaan sano mitään. No entä sitten SDP? SDP ja Marin eivät ainakaan tuoreimman Gallupin valossa näytä onnistuneen tässä vaalien viime metreillä. Mitä virheitä siellä on tehty? No kyllä mielestäni sosiaalidemokraattien vaalitaktiikka siinä, että vasemmalta ja äärivasemmalta kerätään ääniä ja kannatusta, niin se on kyllä onnistunut. Mutta toki se vaikeuttaa sitten jatkoa, koska siellä ei voi jatkaa, mikäli hallitukseen sosiaalidemokraatit aikoo mennä. Ei minulla ole mitään sen suurempaa syytä tarkastella kollegapuolueiden virheitä. Kaikki tekevät varmasti parhaansa ja valikoivat oman tyylinsä ja strategiat paneeleihin. Selvä. Mielestäni Sanna Marinin strategia on tässä jossakin vaiheessa vaihtunut. Se on nyt muutamassa tentissä ollut hyvin erilainen kuin aiemmin. Eli viittaatte aggressiiviseen ja sitten rauhalliseen? Kyllä. Kiitos. No, teistä voi todellakin tulla Suomen seuraava pääministeri. Minkä asian haluaisitte Suomessa ensimmäisenä muuttaa? On hirvittävä määrä tärkeitä asioita. Kaikki nojaa tietenkin siihen, että me saadaan tämä valtion talous oikealle uralle. Koko hyvinvointijärjestelmä, tulevaisuus, se, että meillä on talouden päätösvalta omissa käsissämme, nojaa siihen. Mutta samaan aikaan totta kai haluan Suomea ohjata siihen suuntaan, mitä perussuomalaiset kannattaa. Tarvitsemme selvästi tiukempaa maahanmuuttopolitiikkaa ja esimerkiksi järjellisempää ilmastopolitiikkaa. Onko yksi konkreettinen asia, mihin heti aiotte pääministerinä tarttua? Hallitusohjelmassa tietenkin sovitaan prosessista. Osa meidän vaatimuksista ja tavoitteista on ehkä hyvinkin nopeita. Esimerkiksi sellaisia lainsäädäntöjä, jotka pitää yksinkertaisesti peruuttaa, joita tällä kaudella on viety eteenpäin. Osa vaatii sitten kertokaa joku esimerkki. Maahanmuuttopolitiikassa on lukuisia sellaisia pienempiä asioita, jotka tällä kaudella on viety läpi. Esimerkiksi viimeisenä, josta ei ole käytännössä puhuttu juuri lainkaan, niin hallitus vei läpi uuden kotouttamislain aivan eduskunnan viimeisenä istuntopäivänä. Ja te peruuttaisitte tämä? Tämä on erittäin epäonnistunut lainsäädäntö, eikä lainkaan vastaa aiemmin sovittuja tavoitteita. Eli te peruuttaisitte? Kyllä. Suomen kotouttamispolitiikkaa pitää sen sijaan siirtää velvoittavampaan suuntaan Tanskan mallin mukaisesti. Kyllä. Nordean mukaan Suomen valtionvelan korot voivat nousta perussuomalaisten vaalivoiton vuoksi. Syynä on se, että puolueenne voitto voisi herättää kansainvälisissä sijoittajissa huolta siitä, kuinka sitoutunut Suomi on EU-hun ja euroalueeseen. Miten vastaatte näihin huoliin? No, tämä on tietenkin yksi arvio. Se, että sijoittajat ja korot voivat uusiin tilanteisiin reagoida, niin se on aika normaalia. Luonnollisesti sitten, kun hallituksen toiminta lähtee käyntiin ja siitä tasaantuu, niin todennäköisesti reaktiot aivan samalla tavalla tasaantuvat. Esimerkkejä on nyt nähty esimerkiksi Italiasta, jossa Fratelli nousi pääministeripuolueeksi. Korot toki nousevat, koska ne ovat nousseet muuallakin. Ja kun katsotaan vaikka Italian 2- ja 10-vuotisten lainojen korkoja, niin nousevat aivan samassa suhteessa kuin Suomessakin. Kyllä näkisin, että sijoittajienkin suuntaan se suuri riski on tämä meidän jatkuvasti paisuva velkataso ja kasvava krooninen alijäämä. No, jatketaan vielä näistä EU-kysymyksistä. Perussuomalaiset on tällä hetkellä ainoa puolue, joka virallisessa ohjelmassaan ajaa Suomen EU-eroa, mutta HS-tentissä sanoitte, että jos perussuomalaiset pääsee hallitukseen, ette edistä tätä EU-eroa. Miksi teillä on tämmöinen tavoite, jos siihen ei pyritä? Eikö tämä ole vähän niin kuin perussuomalaisten äänestäjien huijaamista? Ei suinkaan. 2019 EU-vaaliohjelmassa tosiaan sanotaan, että strateginen pitkän aikavälin tavoite. Ohjelma on varsin perusteellinen ja sen
pääasiallinen fokus keskittyy siihen, mikä meidän EU-politiikassa on vikana. 2019 elettiin paitsi hyvin erilaista maailmaa verrattuna siihen, mikä tällä hetkellä on. Euroopassa käydään sotaa. Euroopan unioni on onnistunut olemaan yhtenäinen tässä turvallisuuspolitiikassa ja auttamaan, tukemaan Ukrainaa. No missä tilanteessa, kysyn nyt näin päin, että missä tilanteessa te sitten alkaisitte mahdollisesti ajaa EU-eroa, kun se siellä tavoitteissa kuitenkin on? Suomen kansa ei kannata EU-eroa. Se itse asiassa kannattaa Euroopan unionia enemmän kuin koskaan, mutta kuten vaikka tässä NATO-asiassa on nähty, Suomen kansa myös vastusti NATO-jäsenyyttä. Se oli esimerkiksi kokoomuksen ohjelmissa, mutta ei kokoomuskaan sitä edistänyt ennen kuin sitten, kun tilanne oli sellainen. Me emme voi tietää, mihin Euroopan unioni tästä kehittyy. Suunta näyttää olevan selvä kohti liittovaltiota, kohti kasvavaa yhteisvelkaa, kohti jatkuvia tulonsiirtopaketteja. Tämä ei meidän mielestämme ole Suomelle oikea suunta. Mutta kuten sanoin, niin kansalaisten mielipide on tässä tietenkin hyvin oleellinen ja me olemme ainoa EU-kriittinen puolue Suomessa ja tuomme edelleen esille näitä ongelmakohtia ja pyrimme lisäämään keskustelua. Te olette sanonut, että haluatte terävämpää EU-politiikkaa ajaa ja Suomen edun muodostaa hallituksessa ja viedä sitä sitten eteenpäin EU:ssa, mutta mikä on tämä Suomen etu? Kansainvälisyys, sisäänpäin kääntyminen, mikä se on? No, Suomi on osa kansainvälistä järjestelmää, Euroopan unionin jäsenmaa. Totta kai me toimimme näissä konteksteissa. Mutta jos mietitään nyt konkreettisemmalla tasolla vaikka tällä hetkellä Euroopan unioni, josta tulee ennallistamisasetusta, pakkoremontteja, energian vähennysdirektiiviä, ylipäätänsä metsäpolitiikkaa on monenlaista. Nehän ovat monet vielä neuvotteluvaiheessa. Kyllä, mutta valitettavasti en usko, että lopputulos koskaan on täysin optimaalinen, mutta se, että Suomi pystyisi edes toimimaan yhtä terävin hampaan kuin Ruotsi, joka nytkin on ilmoittanut puheenjohtajuuskaudellaan, että ei tule hyväksymään tätä tällaisenaan. Suomen EU-politiikan suurin ongelma on ollut se tällä hallituskaudella, että valtioneuvosto ei ole keskenäänkään päässyt yhteisymmärrykseen kannoista riittävän ajoissa, mikä on aiheuttanut sen, että Suomi ei ole myöskään voinut Brysselissä edistää tätä kantaa. Olen muun muassa kuullut, että virkamiehistössä ollaan oltu ymmällään, koska on mahdotonta edistää Suomen etua, mikäli sellaista ei ole olemassakaan. Tätä kritiikkiä on kuultu monelta suunnalta, mutta otetaan pari konkreettista asiaa. Esimerkiksi maataloustuet. Ne on Suomelle tärkeitä, viljelijöille tärkeitä. Perussuomalaisiakin varmasti äänestää moni viljelijä. Niin jos te olette hallituksessa, niin tuleeko leikkauksia maataloustukiin? Ei maataloustukiin voi tulla leikkauksia. Tiedetään, että tälläkin hetkellä meidän maatalouden ahdinko on aivan hirmuinen ja ruokatuotannon huoltovarmuus. Eli te ajatte seuraavalle budjettikaudelle EU:ssa ehkä vieläkin kovempia maataloustukia Suomelle, ymmärränkö oikein? Mikäli edistetään Suomen etua, niin totta kai me pyrimme hyötymään Euroopan unionista, eli saamaan rahaa mahdollisimman paljon. Ei näissä merkittävää liikkumavaraa tietenkään ole ja Suomi on selvä nettomaksaja, mutta suuremmat huolet liittyy juuri tällaisiin elpymispaketin ja suvereniteettirahaston kaltaisiin toimenpiteisiin ja ylipäätänsä näihin valtavan suuriin vastuisiin, joita tällä hetkellä Suomella suhteessa EU-hun on. Kyllä. Jos ymmärsin oikein, niin perussuomalaisten EU-kanta ei ole myönteinen eikä kielteinen, vaan kriittinen. Me olemme EU-kriittinen puolue, kyllä. Joo. No mennään sitten teidän hallituksen oikeastaan ainoaseen kynnyskysymykseen, mikä on, että on selvästi rajoitettava haitallista maahanmuuttoa. Haluaisin kysyä, että kuinka paljon on tämä selvästi? Niin, olen ilmoittanut tämän kynnyskysymykseksi jo silloin valituksi tultuani ja totta kai meillä on muitakin kynnyskysymyksiä, mutta tämä on julkisesti ilmoittu juuri siksi, että tiedän, että maahanmuuttopolitiikassa eromme muihin puolueisiin ovat kaikista suurimmat. Eli mikäli näissä päästään yhteisymmärrykseen ja kompromissiin, niin se on todennäköisempää sitten muissakin asioissa. Niin on teillä toki nämä ilmastotavoitteet ja muut, mutta tämä on tämmöinen kärkikynnyskysymys. Mutta kysyin sitä, että selvästi. Sanotaan näin, että Suomeen tuli viime vuonna turvapaikanhakijoita 4 000 ja sitten työn perässä noin 16 000, josta matalapalkkaisia oli puolet, eli noin 8 000. Niin kuinka paljon tätä pitää rajoittaa, kun samaan aikaan elinkeinoelämä haluaisi 50 000 työperäistä maahanmuuttajaa tänne vuosittain? Tämä on nyt pitkä kysymys ja pitkä vastaus kyllä valitettavasti.
No ensinnäkin tänne humanitaariselle puolelle mehän olemme kertoneet, että tavoittelemme 0 turvapaikanhakijaa. Selvä, mutta otetaan tiiviisti. 0 turvapaikanhakijaa. Kyllä, mutta se on tavoite. Se riippuu tietenkin monista asioista. Tällä hetkellä me autamme ukrainalaisia, joka on meidän lähialue, ja he saavat tilapäistä suojelua. Meille sopisi se, että tilapäinen suojelu olisi mahdollista myös muille turvapaikkaa hakeville. Tällä hetkellähän se johtaa Suomessa käytännössä aina pysyvään siirtolaisuuteen. Meillä on hyvin laaja maahanmuuttopoliittinen ohjelma, jossa tänne humanitaariselle puolelle on lukuisia lainmuutoksia. Noin lyhyesti, jos sanon, niin haluamme viedä Tanskan suuntaan suomalaista maahanmuuttopolitiikkaa. No sitten mitä tulee tähän niin sanottuun työperäiseen, niin me emme kannata Euroopan unionin ulkopuolelta tulevaa sosiaaliturvaan nojaavaa maahanmuuttoa, eli tätä halpasektoreille suuntautuvaa, vähän koulutettua tai kouluttamatonta maahanmuuttoa. Joo, olette sanonut, että sen sijaan haluaisitte kaikki suomalaiset töihin ja toden totta Suomessa tämä laaja työttömyys on 372 000 henkeä ja sen lisäksi työvoiman ulkopuolella 140 000 henkeä. Iso määrä suomalaisia, jotka eivät osallistu työelämään, niin nyt vielä lopuksi nopeasti ne keinot, millä suomalaiset saadaan töihin? Hirvittävän monia eri keinoja. No yksi oleellisimmista on tietenkin tämän kohtaanto-ongelman ja työn kannustavuuden ongelmien korjaaminen. Miten? Kannustava sosiaali- ja veropolitiikka, ostovoiman parantaminen, se, että ihminen tulee palkallaan toimeen. Ja tämä tietenkin on hyvin moniulotteinen kysymys. Siihen liittyy veropolitiikka, ylipäätänsä veronalennukset, jotka on mahdollisia sen jälkeen, kun ollaan valtion menoja saatu alemmaksi. Meidän ammatillinen koulutusjärjestelmä on todellisessa hukkakäynnissä tällä hetkellä. Sieltä valmistuu nuoria, jotka eivät tule työllistetyksi. Firmoihin heidän osaaminen ei riitä. Toisaalta tutkinnot saattavat olla liian pitkiä. Näissä selvää tehostamista, että meillä on ammattiosaajia myös omassa maassa. Vastaavasti, kuten tämä muutama päivä sitten julkaistu raportti, jossa näihin asioihin otettiin kantaa, niin kuvaa, niin ammatillisessa järjestelmässä on myös tärkeää kehittää tätä järjestelmää siihen suuntaan, että Suomessa koulutetaan niille aloille, joissa on tarvetta. Tämän te olette sanonut useaan kertaan ja myös sen, että teille käy ansioturvan porrastaminen, mutta käykö myös sosiaalietuuksien leikkaaminen tai indeksien jäädyttäminen, jos taloustilanne on huono, kuten viittasitte eräässä tentissä? Olen sanonut, että tämä ei ole meidän listallamme. Me kannatamme muita keinoja näitä ennen, mutta en ole sulkenut mitään keinoja suoraan pois. Me emme voi tietää, kuinka huonoksi tilanne vielä tulee. Jos me kohtaamme jälleen jonkinlaisen uuden kriisin, joka entisestään heikentää meidän taloudellisia mahdollisuuksiamme vaikuttaa, niin en voi sanoa ei. No, eilen totesitte tentissä, että kiky-maksuja ei tarvitsekaan palauttaa duunareille. Miksi tällainen takinkääntö? Ei valitettavasti, tässä on tapahtunut virhe. Kyseessä ei ole minkäänlainen takinkääntö. SAK oli lähestynyt tällä kysymyksellä puoluetoimista ja tämä kysely ei ollut koskaan tullut puoluejohdon pöydälle. Puoluetoimiston työntekijä on vastannut tähän virheellisesti. Emme kannata kiky-maksujen siirtoa työnantajille. Kannatamme totta kai työntekijöiden ostovoiman parantamista näillä keinoilla, joita tässä olen jo aiemminkin maininnut, mutta ajatus siitä, että tilannetta helpotettaisiin yritysten toimintaedellytyksiä heikentämällä, niin tämä ei ole työntekijänkään kannalta lainkaan positiivista. Tämä heikentäisi palkanmaksuvaraa, ylipäätänsä mahdollisuuksia palkata ihmisiä, ei kohdistuisi lainkaan tehokkaasti. Ja se, että sosiaalidemokraatit nyt hilluvat tämän asian kanssa, niin on tietenkin aika huvittavaa, koska mikäli he olisivat halunneet tätä edistää, niin se olisi tapahtunut tällä 4-vuotiskaudella, kun maassa on ollut vasemmistolaisempi hallitus, kun todennäköisesti tulee vähän aikaa ainakaan olemaan. Kiitos paljon haastattelusta, Riikka Purra. Kiitoksia.